Shindoku. Ja kuten aina kun on hämmentynyt jostain asiasta, en tiedä mikä se on, niin toimin tavallisella tavallani ja menen ja googletin. Ja sitten, mitä Google kertoo. Shindoku on japania. Shin tarkoittaa epätavallista. Doku, työkalua. Eli suomeksi kyseessä olisi siis ehkä hörhö, härveli, hörveli. Eli on kyse keksinnöstä tai laitteesta, joka ei ole käyttökelvoton, mutta hyödytön. Ja esimerkkinä on tuonut tänne uusimman keksintöni sisätiloissa toimivan sateenvarjon, jota voi käyttää myös poutasäällä. Mutta ja sen enempää pölisemättä, niin haluaisin antaa lavan Kristin Anderssonille, joka on voittajuusvalmentaja, sopraano sekä Keksimä ry:n hallituksen jäsen. Ole hyvä. Hei, ihan ennen kuin mä aloitan yhtään mitään, niin mä haluan, että me annetaan kaikki nyt aplodit sille, että on Suomessa vielä luovaa hulluutta ja ihmisiä, jotka uskaltavat keksiä hörvelöitä, eli sellaisia, joista ensiksi ei näyttäisi olevan mitään hyötyä, mutta sitten jossain vaiheessa niistä kuitenkin tulee hyötyä, niin sille ensin aplodit. Teitä on näin paljon täällä paikan päällä, koska se kertoo siitä, että luovalle hulluudelle on vielä tässä maassa tilaa. Mä oon pikkasen epäillyt sitä, kun olen tuolla innovaatiojärjestelmässä seikkailu. Ja mä oon epäillyt, että onko se nyt niin, että suomalainen innovaatio on sitä, että liituraitaherrat jakavat toisilleen rahaa jossakin saleissa, mutta onneksi se ei ole koko totuus. Mä semmoista asiaa sitten, kun mä sain Nisseltä kiitos kutsun tulla tänne puhumaan, niin mä oon miettinyt semmoista asiaa, että mitä yhteistä on luovuudella, voittamisella ja hulluudella? Ja se on se, että täytyy vapautua pidäkkeistä, täytyy vapautua esteistä. Jos me ajatellaan vaikka semmoista voittavaa jääkiekkopelaajaa, joka tekee kaikki maalit ja saa joukkueen voittamaan, niin sehän siellä pyllerehtii ja aivan koomisista asennoista pistää maalin, eikö niin? Jos se rupeisi miettimään, että miltäköhän mä näytän, niin sitten se ensiksi hakisi sellaisen asennon, että mistäköhän tämä parhaiten tuliseksi, niin mikä näyttäisi parhaalta. Taikka joku oikein luova taiteilija, että silloin kun hän oikein antaa mennä ja saa sen hurmion sinne lavalle aikaan ja saa kaikki mukaan siihen omaan karismaansa, niin jos hän miettii siellä sitä, että pelkää menetänkö minä nyt tämän minun tietoisen järkeni kokonaan, niin eihän hän pysty sitä tekemään. Ja kuka on hullu? Hulluhan on se, joka sanoo asioita ja tekee asioita, eikä se mieti, että mitä muut sanoo. Kyllä hullut siellä menee ja sanoo, miksi sulla on tommonen hattu päässä? Eli sitten on tompa hullu, että miten se tommosta tuli sanomaan. Ja tässä on keksijyyden ydin. Ja nyt kun mä katson näitä upeita keksintöjä, mitä täällä on, joista joku päivä tulee se uusi Nokia, mitä Suomen innovaatiojärjestelmä tällä hetkellä kiihkeästi etsii, niin mä ajattelen, että joo, että jes, näissä on se, joku näistä on se, joka 20 vuoden kuluttua muistetaan, että siellä se oli se hullu hörmelö, ja nyt se on tässä. Ja mulla on todistusta siitä, että näin tulee käymään, koska semmoinen henkilö kuin Nikola Tesla, jolta Thomas Edison varasti kaikki patentit, jotka tosin jotkut palautettiin sitten Teslalle, hän oli aivan hullu kroatialainen tiedemies, joka keksi kaiken maailman Tesla-käämit ja hän keksi radion ja hän teki tämmöisiä ja hän käytti kaikki rahansa siihen. Hän käytti elämänsä siihen, hän käytti mielenterveytensä siihen. Mutta kiitos Nikola Teslan. Meillä on Suomessa vanha Nokia, joka on nyt jo tuottanut erittäin paljon hyvinvointia Suomeen. Valitettavasti musta tuntuu, että Nokia on unohtanut luovan hulluuden eikä enää keksi mitään hörvelöitä, vaan ne on pistänyt tämän saman asian sinne systeemiinsä. Mutta mä sanon teille, että tällä hetkellä ja sillä hetkellä, kun nämä
liituraitamiehet jakaa toisilleen tuolla mitä kummallisempiin high-tech tai softa tai applikaatiobisneksiin rahaa. Että ota sä tosta miljardia, mä otan tosta miljardia, pistetään kännykkään tulemaan uudet pimpelipompelit, niin sinä aikana on olemassa se hullu keksijä, se hullu tiedemies, joka rakentaa tämän maan tulevaisuutta. Ja mä oon melko varma, että se on täällä. Ja siksi mä olen nyt iloinen tästä. Ja mä lähden nyt katsomaan yhden hullun kirjailijan näytelmää, Olvi-retkiä tuonne Kansallisteatteriin, mutta onneksi täällä on kameroita paikalla, että mä saan jakaa tämän tilaisuuden myöhemmin. Ja jos te haluatte ottaa yhteyttä Keksimöön, niin www.keksimo.fi. Me yritetään auttaa näissä asioissa hullujakin keksijöitä. Kiitos teille. Hei, mistä Keksimössä on se kyse? No, Keksimö on uusi yhdistys, vuoden vanha, ja meidän tarkoitus on vapauttaa keksijät keksimään. Ja meidän tarkoitus on se, että kun Suomessa aika paljon keksijät pakotetaan tämmöiselle joku yrittäjäpolulle, taikka sitten tämmöiseen loputtomiin innovaatiohakemuspolulle, niin me halutaan vapauttaa meidät keksijät keksiä, me huolitaan tämä ulos. Se on meidän tarkoitus. Toinen, mikä meidän tärkeä tarkoitus on se, että me pyritään luomaan samanlainen patentti-ilmapiiri, siis keksimän sisällä, kuin USAssa. Eli sinä päivänä, kun sinä kerrot sun keksinnöstäsi, niin Suomessahan on niin, että voi välittömästi varastaa sun keksinnön, eikä liian lähteä patentoimaan sen itse. Mutta tässä USAssa on sellainen tilanne, että kun he kertovat näin julkisesti, että minulla on keksintö, jee, niin silloin on vuosi aikaa rekisteröidä se itse ja sitten vasta lähteä. Ja tämä on meidän tarkoitus myös, että voidaan luottaa, että siihen tulee tämä sosiaalinen elementti tähän keksimiseen, että aika usein keksijät on aika yksinäisiä. Joo, puhedetaan siellä omassa poterossa ja toivotaan, että joka löytyy. Hei, keksimä kuulostaa hienosti. Ja jos nyt joku innostuu tähän keksimään, niin tulee. www.keksimo.fi, tervetuloa. Sinne siis. Tämä on reilun pelin paita, fair play paita. Tämä suojaa jalkapallolia yksityisyyttä ja tekee julkisiksi rikkeen, koska rikkeen tekijä niin antaa itselleen automaattisesti keltaisen tai punaisen kortin, vaikka tuomari ei näekään sitä. Joo, ja sitten niitä keksintöjä on vielä lisääkin. Onhan niitä. Sanotaan, ideavihko on täynnä, siellä on kymmeniä ja kymmeniä. Mutta on semmosia suojattujakin, on muutamia. Pari patenttia tuolla on ja sitten on niitä hyödyllisyysmallisuojauksia, on 7 tai 8. Yhtä vaan enää tehdään teollisesti, mutta muut on sitten jäänyt tälleen niin kuin omaksi iloksi. Mistä keksimisessä on kohdallasi oikeastaan niin kuin kyse? Että onko se harrastus? Se on harrastus minulle. Tottahan siinä jokaisella on unelmia ensi alkuun, että tästä jotakin tienattaisikin, mutta näkyy se jäävän melko vähin, mutta hyvä kun on edes harrastus. Toivot, että niistä olisi semmoista yleistä hyötyä? No sekin on hyvä, joo. Se olisi todella toivottavaa, että niistä edes joku yhdessä. Hei, Mauri Korpela, morjens. Täällähän lukee Suomen keksijäin keskusliitto, KKR. Mikä se on? No niin, no sehän on tämmöinen keskusliitto, johon kuuluu 23 jäsenyhdistystä. Jäsenyhdistyksessä on jäseninä keksijöitä. Meitä on tämmöinen 1200 yli keksijää, siis jotka on tuotesuunnittelijoita, kehittäjiä, vapaita keksijöitä, työsuhdekeksijöitä, korkeakoulukeksijöitä. Eli heidän etujaan tässä valvon ja heidän asiaa yritetään viedä eteenpäin. Ja pieni resursseja tietysti. Totta kai. Okei, ja tänä iltana meillä oli täällä Helsingin hubissa tämmöinen kuin Shindoku-ilta, mistä nähtiin tuossa pätkiä. Tämä on niin kuin teidän järjestämiä ja organisoimia juttuja. Aivan siis, kun puhutaan liitosta, niin täällä tuli jo puheeksi tämmöistä liituraita herrat, jotka jakelee rahaa toisillensa. Joo. Tämä tapahtuma on järjestetty täysin vapaaehtoistyövoimaksi. Eli siis, no keskusliiton puolesta minä olen käyttänyt työaikaani siihen jonkin verran, mutta muuten kaikki on toiminut täysin ilmaiseksi. Joo. Eli suurikin liitto pystyy toimimaan laskuttamatta. Ja jopa pukupäällä. Ja pukupäällä. Niin. Lakimiehenä. Aivan. Aika nyt. Okei. Hieno homma. Kiitos paljon. Terri Kontio, morjes. Terve. Sä oot täällä keksijäillassa tänään. Joo. Okei. Hei, täällä on tällaisia hattuja pöydällä ja sä äsken näistä kerroit.
Mistä tässä hattuhommelissa on kyse? Tässä on siis kysymys suomalaisista design-tuotteista, jotka on lanseerattu tällaisella Selkifabrik-brändillä. Eli tehdään suomalaista villahuopa-designia, sekä uniikkeja neulottuja kuoseja että sitten uniikkeja painettuja kuoseja. Ja idea on siis myös se, että saadaan samaa kuosia käytettyä, niin kuin tässä esimerkkinä on hatussa ja huivissa tällä tekniikalla. Ja saadaan tehty erittäin monipuolisia kuoseja, kuten esimerkiksi tässä painotekniikalla on tehty huopahattuun. Niin voidaan tehdä yksilöllisiä uniikkeja design-päähineitä ja huiveja ihmisille, jotka sellaisia haluaa käyttää. Tämä on ihan todella uniikkia kamaa. Mistä näitä sitten saa ostaa, jos silleen tuntuu? Viime viikonloppuna oli Design Marketissa muun muassa täällä Helsingissä myynnissä. Ja varmasti tullaan vastaavissa tilaisuuksissa olemaan läsnä myös myöhemmin. Mutta me ei voi olla yhteydessä netin kautta ja lähettää sieltä sitten tällaisen ennakkotilauspyynnön. Jos nyt kolahti tämä tuote, niin katsotaan sitten mitä saadaan tehtyä ja millä aikataululla. Mutta vielä varmaan tämän vuoden puolella tulee seuraava setti ulos näin. Kiitos Petteri, nämä näyttää todella mahtavilta nämä messat. Eli meillä on tässä 4 rumpua. Ensimmäinen bassorumpu. Sitten on virveli. Suljettu haitsu. Ja auki on nämä haitsu. Ja meillä on tässä sitten 4-kunen tahti. Tää toimii. Kyllä. Tässä on ideana se, että pystytään yksinkertaisesti rakentamaan näitä rytmejä. Mä haluan panna tuota vastaan. Lampua liitellä nappulasta hajalle. No aika osuu justi oikein sinne sitten. Mulla tulee trokkeen fiilis tosi vahvasti. Sehän oli näin, että yksinkertaisesti elektronisten ruukujen pian reikkoja. Tähän voi tehdä koukkuvaa. Näin voi käydä. Tähän mennessä jokainen ihminen, joka on sitten kokeillut on hyvin pian oksella, miten tämä toimii, se on rakennettu tällä ihan mielenkiintoisia kuvioita. Okei, varmasti. Tuskin tässä tulee jotain aivan hyvä. Tämä on hauska. Hauska on tärkeää. Mä en ikinä rakentamaan mitään näin kestävää mun elämästä. Hei, toiset osa. Niin, että osaa ne tekee. Tää on upea. Hieno hekeltu. Tää on vähän jäätä vielä messiin, niin mä sitä musiikilla vesi. Toistelle hei, sit sitten niinku mun TV:ssähän ilman muuta siis tarvitaan tämmöstä urihelveä, eiks niin? Kyllä, itse asiassa me ollaan siinä iässä, että meillä virtsaa meillä rupeaa olla pikkuhiljaa aika vaikeita. Ja mä uskon, että tässä sanotaan, että niin, kun virtsaaminen istuen ei onnistu tai on vaikeaa, niin urihelp auttaa. Mä en tiedä vielä, mitä tää pitää sisällään, mutta mä oon erittäin innokas mennä kokeilemaan. Aivan, aivan! Kyllä. Yes. Tästä on paljon hyötyä. Kyllä, kyllä. Mä vien näitä paljon. Joo, sit vaan laatikko mukaan ja mun TV-vessaan. Kyllä.